Pertti Virtanen, huomenna on Venäjä vastassa ja sulle ensimmäinen ottelu tässä turnauksessa, niin millä mielin huomiseen otteluun? Ei, hyvällä mielellä. Mukava, oottavainen tunnelma kuitenkin. Kisoja ottanut tässä jo kuitenkin jonkun aikaa, niin mukava päästä itsekin taas pelaamaan. Kuitenkin tässä on ollut taukoakin jo jonkun aikaa ja olin kipeänä noin seurajoukkueen viimeiset pelit ennen kisoja, niin mukava päästä taas pelaamaan. Miten pelituntuma? Löytyykö se nopeasti vai? Joo, kyllä se löytyy, että on tässä nyt kuitenkin sen verran monta peliä tullut pelattua, että eikä se sieltä löydy. Vaikkakin on tosi nopeampaa peliä kuin tuolla meidän kotimaisessa liigassa, mutta kyllä se sieltä löytyy. Miten Venäjä vastustajana noin niin kuin maalivahdin silmiin? Sitten tulee aika kivikova hyökkäys. No joo, kyllä siellä on taitavia miehiä vastassa ja veikkaisin, että aika kovatempoinen peli tulee ainakin, mitä Trollhättanissa pelattiin harjoituspelejä niitä vastaan ja silloin oli itse maalissa Venäjää vastaan siellä, niin kyllä varmaan aika samantyylinen peli tulee mitä siellä oli. Ketä Venäjältä pitäisi ottaa niin kuin erityiseen tarkkailuun? Jaa. Onko se koko joukkue? No, meikäläisen ei varmaan tarvitse siitä niinku murehtia, että toivotaan, että ne kenttäpelaajat pitää siitä huolen, että siellä on meillä on hyvä puolustus ja saadaan annettua oikeita suuntia ja muuta. Tekisivät meikäläiselle mahdollisimman helpoksi sen on. Tässä on välipäivä on nyt sitten alkulohkossa Ruotsin ja Venäjän ottelun välissä ja Kazakstanin sitten kohdataan heti Venäjän pelin jälkeen, niin onko se Suomelle eduksi, että se tulee juuri tähän kohtaan tämä huilipäivä? No kyllä se varmaan siinä mielessä on, että me pelattiin tosiaan eilen Ruotsia vastaan ja Venäjä pelaa tänään itse Kazakstania vastaan, että meillä on nyt kuitenkin tämä huilipäivä tässä alla ja sitten päästään huomenna niin sanotusti tuoreilla jalakoilla Venäjää vastaan, että niillä on peli alla kuitenkin edellisenä päivänä. No, miten sitten tämä peluutus teillä maalivahdilla on nyt tavallaan hyvin tasasta peluutusta sinä ja kyllä se Kimmo, niin miten tämä sopii teille maalivahdille? No tää on ollut tämmönen oikeastaan aina, että mitä itse on ollut mukana, että on pelattu nämä alkusarjan pelit puoliksi ja sitten katsottu, että mitä sitten tehdään. Ei me sitä tiedä kukaan muu kuin valmennusjohtaja, että miten jatketaan sitten. Kiitos. Kiitos.